Inkalampinen neljäs naisten finaali on tauonnut ja komea 4-1 voitto Porvoolle päällimmäiset ajatukset ottelusta. No totta kai ihan helkkari hyvät, että tiedettiin tosiaan, että mihin pystytään, mutta se on nyt vähän ollut tuolla piipussa toi meidän oma tekeminen, mutta että tänään saatiin itsestämme paras irti ja hyvä näin. No oli hyvin erilainen finaali kuin kolme aiempaa, että tosiaan olitte ihan erinäköinen joukkue. Mistä löytyi ne, tai mistä se uusi vaihde löydettiin tähän otteluun? No, varmaan semmoisessa, niin kuin, tai on se kova luotto kyllä siihen niin kuin omaa tekemiseen, tiedetään, että osataan ihan helkkari paljon paremmin pelata, mitä ollaan nyt pelattu niin kuin nuo ekat matsit, ja koko ajan ollaan pelattu paremmin ja paremmin, ja tiedettiin, että vielä pystytään parempaan, niin siitä varmaan. Ei kuitenkaan kolmannen finaalin jälkeen tehty mitään salaisia taikatemppuja siellä, millä joukkoja olisi herätetty. No ei siellä mitään erikoista tehty, että joo, ei tuossa mitään taikatemppuja tarvitse tehdä. Et kova luotto vaan siihen ja usko, että osataan kyllä ja tänään tuli tulos. Tosiaan se alku oli nyt hyvä, se on ollut teille haasteellinen kaikissa finaaleissa, niin ladattiinko siihen jotenkin erityisesti? No joo, totta kai kyllä siitä oli puhetta, että nyt niin kuin, että ollaan totta kai tiedetty aikaisemminkin, että alut on tärkeitä, mutta ei olla niissä onnistuttu ja tänään kun onnistuttiin, niin varmaan sekin loi sitten uskoa siihen, että tosiaan, että tämä voi kääntyä tämä homma meille. Aurora-halli oli tänään ihan täys, minkälaista on pelattu? Ihan tosi siistiä, että osattiin odottaakin kyllä paljon jengiä tänne ja on toi kyllä ihan älytön voimavara ja toivottavasti saadaan jatkossakin lisää porvoolaisia sitten myös sinne Arkadia-hallille. No sarja jatkuu lauantaina Nurmijärvellä. Miten tämä vire pidetään sinne? No nyt otetaan vähän huilia ja kokoonnutaan jengin kanssa tuossa välissä ja ei mitään, rentoudutaan ja siirretään katseet sinne. Kiitos. Kiitti.